Ensimmäiseksi uskalsit nauraa näin vapautuneesti. Nyt se on mahdollista. Vähäisen virtsan karkailuun on nyt Tena Lady Ultra Mini. Se on yhtä huomaamaton kuin pikkuhousun suoja ja kuivempi kuin ohut terveysside. Paljon kuivempi. Miksi tyytyisit vähempään, kun voit olla varma ja vapaa? Tena Lady Ultra Mini. And you know what? Today I found the most beautiful underwear. Oh, no. That's private. Askossa on paljon hyviä sisustusideoita ja tarjouksia kodin juhlaan ja jouluun. Sienna ruokapöytä 2498 ja tuoli vain 695. Askossa on sisustamisen iloa. Tappara Saipa. Torstaina 18.30. Mukana Koskikeskus, Löytötavaratalo, Puukeskus, Rannila. Päivää. Päivää. Terve. Päivää. Mitä voi palvella? Tapetit, maalit ja parketit, lasit, liimat ja laminaatit, matot, kaakelit ja kaikki muu, kyllä sisustushommat. Ja asentaja tulee sitten aamulla. Selvä. Hyvä. Sinua palvelee Tampereen Lattiatyö, Taninkatu 4, Lielahti.